Ja että... Vai the case opening. Mulla on Steamissä kyllä 10 euroa rahaa. Nyt kyllä rupes houkuttelemaan. Nyt rupes houkuttelemaan kyllä. Mä saisin niinku... Hetkinen, paljon sinne avaimet maksaa? Eikö se ole 20? 20, 420... Uhu, mä saisin niinku 4 tai... Hetkinen, 4 avainta, ihan 4 viittaa. Okei, avataan keissejä vittu. Ei, ihan sama, kun emme ole ostamassa Steamin alueessa kuitenkaan mitään peliä. Me menisin Firefatchia ostamaan ja mietin, että... Niin, mulla on tarpeeksi muutenkin pelattava nyt. Okei, jos me nyt saan moraan sieltä, niin me kyllä niin lahjoitan tyyli jonkun minun arvokkaan skiniin sitten, mutta en sitä moraa, koska mora on mora. Jos sieltä tulee moraa, niin me oikeasti niinku... Kuin... Oh, jättä. Annat sen mulle vai? En. Hyi, sieltä saa mitä. Tai se kahvit saa, jos tuu täällä käymään. Eikö se ole jo aika hyvä? Me on antelijalla päällä tänään. Wildfire. Eli Spectrumi on nyt saanut eniten ääniä, joten avataan nyt ainakin yksi Spectrumi ensimmäisenä. Missäs niitä keissä? Spectrum. Spectrum. Rektumi avataan. Hyi! Hyi! Missä mulla oli rektumi keissä? Oliko mulla niitä? Eikö oli varmaan tuolla? Miten uusia laatikoita ne muuten on? En varmaan edes. No se voi varmaan pistää tuon hakuukin hakusanakseen, mutta hys. Pistetään. Spec. Ei, mulla oli yksi Spectrumi-keissi. Paljon tämän keissin arvoa? 3 senttiä. In before. Jep. Meiköhän Lempälässä junaa Joensuun? Open. Spectrum-keissi. Pam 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 pam. Checking out. No niin. Älä spoilaa mulle. Mitäs tätä voi saada? Nyt pistetään tämmösen netgrafi pois eestä. Koska me nauhoitan tämän, niin me haluat, että se näyttää hyvältä, kun me saan sitä puukkoa, missä... Oh, me pystyis väärän komennon. Sä silleen, oi, nyt tuli puukko! Ja sitten sä laitat no itse asiassa, patteralla joo, sen. Joo. Edellinen mun puukkovideo kyllä ei oo saanut kuin muutama 100 näyttökertaa. Oliko se 1000 näyttökertaa, en muista. Tein ison virheen, kun googlasin rektum. Se on iso virhe. Sieltä tulee sininen. Okei, nyt lähtee. N-Y-T. Nyt. Punainen meni ohi. Fuck! Puukko tuli. Oh my god! Hyi vittu, tuo on rumaa. Siis kuka niinku pistää rumia skinejä tähän peliin? Sit on niinku kamalan näköinen. Nyt on niinku sama kuin joku oksentas joku aseen päälle ja ker sanoo sitä niinku hienoksi aseeksi. Hyi! Tee Rocket Leagueassa mieluummin case opening. No hyi! Sano niinku joku laitas oksennuksen pelin päälle ja... Hetkinen. Ei se sama selitys toimi kahta kertaa. Okei, Chroma 3. Tässä on ihan paskoja skinejä kanssa. Onko tää yhtään keissi, missä ei olisi paskoja skinejä? Okei, mepä avaan nytten Chroma 3 lähtee. Paljon maksaa, jos mä tilaan helikopterin tuohon mun pihaan ja tuun sille. Fuck! On tässä nyt hyviä skinejä. No okei, myönnetään. On tää ihan hienot. Mutta siis noin paskaan aseeseen. Hyi. On tää ihan hienot. No kun niitä on 2. On tää ihan hieno. Turpa kiinni. Mikä se oli 30 vaihtoehto? Yksi Falzioni. Okei, avata yksi Falzioni. Mitä täällä oli? Tässä on sentään hyviä. Hyper Beast, Aquamarine Revenge, Cyrex. Avaa Breakout. Siinä on Butterfly Knife. Okei, me voi Breakoutin avata viimeisenä. Vai koska siihen haluat? Me pitää näkyä myyä 10 sentillä jotain, että me saan yhden keissin lisätä. Kamman keissi. Okei, katsotaan se seuraavaksi. Alkaa rahat loppumaan kesken, mutta eihän se haittaa. Ei kammassa ole mitään hienoa. No come on. Nyt löytyy sulle se Galileskini, Tero. Ai mikä? Rocket Topin sään. Tää on aika hyvä keissi. Otetaan gamma ykönen. Ei se ole mitään muuta hienoa kuin toi Tissolat Space. No hinta on noilla kineillä. Mikä sä mietit, katso se niin kuin sijoituksen palautuksena. Return on investment. Mietin, mikä, onko se suomen viesi? No, kuulostaa Suomessa nyt ymmärrytä. Me pelaa kasinoa, saat paremman palautusprosentin. Floatsportti meni ohi. Mut saimme sentään Novan. Nova peli. Toi on vitun ruma. Hyi. Onko niin huono kuin sen äsken? Tänään on uusi vuosi, niin Santeri saisi muutenkin. Niin uusi vuosi, uudet kujeet, kato nyt saapi. Fuck! Ei anna mitään hyvää. Tosiaan hieno kyllä, että Hunterikin tuon G3 äsken ykösen. Se on pakko myöntää. Tämä on ihan hieno skini kyllä tämä, se on pakko mieltä, mutta se on varmaan arvoinen.